Prej topi. Thank you.
Norjalla vai? Onko toi Thank you.
We eat in Guamana, you have four, three courses. Thank you.
Thank you.
Joo, joo. Mä näin jo eri, eli niin takakeista vielä vaiheessa. Thank you.
Anda vez. No ja tää on 4-2 nyt. 3-2. Thank you.
Tony, I can no grab out, buddy. Thank you.
Ei no. Mä käyn metsässä Limassa, ajan. Limassakin. Mä käyn metsässä. Joo. Siinä ei kai sillä vaihtoehto. Thank you.
Joo, vaatanko. Onko siellä juoma ei ole? Onko juoma? On yöllä yksi. Joo, on kyllä. Kiitos. Thank you.
Hipistellä niitä niiden meidän kanssa. Ai, mulle tuli krampi melkein jo vittu, siis viimeisessä erässä krampi. Miksi sä hypit tänne häkkeihin? Pelaan äläkä hypi häkkeihin. Sä aloit vuorikiipeilleen. Pistittekö te minut pakastimme vai oliko minä itekseni pakastimessa? Sä olit itekseni, ei me niin puhuttu mitään. Joo. Siis vittu minusta tuntuu, että mä kattelin noita palloja vaan tuossa. Ei. Mut Killehän pelaa ihan vitosti tuosta keskellä. Niin, mä niin huomasit sä Kille, tai säkin matata. Huomasit, kato, kun Kille pelaa niin paljon keskellä. Niin. Varmaan joku 5-7, ihan semmoista pientä töpöyrystä. Joo, kyllä, kyllä. Ja pelaat niin keskellä, niin siellä oli, niin kuin, siellä oli niin paljon tilaa. Ja sitten, sama kuin tavallaan Kille nostaa niin crossia, ja sitä me yritettiinkin puhua, että niin kuin, ei tulisi sitä, että sä vaan työ.